Pomppuvideo. Tjurk! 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 Jee! Hyvä tjurk! Tjurk! Hyvä! Yes! Hyvä! Hyvä! Tjurk! Yes! Tjurk! Yes! Tänne. Nyt menee hermo. Miten tää seisoo näyttelyssä? Tää? Ai, että miten narun kanssa seisoo, niinkö? Hyvä! Ei, se pari on pientä liikettä pitää koko ajan, niin voi ehkä niin olla jonkun asteisessa asennossa. Tyk tyk! Tyk tyk! No, tyk tyk! No.